Apua. Tässä on aika vaikea vääntää. Istuuko se vai onko se niin? Kuinka paljon tässä on aikaa? Minuutti. Onko se paljon vai vähän? Se on syvä. Ei. Mä en osaa. Vitsi mä oon paska tässä. Tästä tulee just niinku... todella niinku huono itsetunto. No niin, kun se loppuu, voi paska, katso tätä. Mä vedin tälleen niinku tunteilu. Tää on ihan törkeä.